Joo, hei kaikille ja kiitos esittelystä. Tämän illan ensimmäisen luennon aiheena tosiaan on säteilytasapaino, kasvihuoneilmiö ja hiilen kierto. Maapallo saa käytännössä kaiken energiansa auringosta ja se tulee sieltä auringosta sähkömagneettisena lyhytaaltoisena säteilynä, josta noin kolmasosa heijastuu saman tien takaisin avaruuteen vuorovaikuttamatta sen enempää systeemin kanssa. Mutta sitten se loppu, 70%, niin se imeytyy tänne maapallolle ja jää lämmittämään tätä meidän maapallosysteemiä. Ja maapallo itsessään taas sitten menettää energiaa säteilemällä sitä lämpösäteilynä, joka on sitä samaa sähkömagneettista säteilyä, mutta sillä on hieman pidempi aallon pituus. Ja nyt sitten fysiikasta muistetaan, että kappaleet pyrkii energiatasapainoon, joka tarkoittaa sitä, että systeemiin tulee sisään yhtä paljon energiaa kuin mitä sieltä lähtee pois. Ja tällä tavalla meidän maapallosysteemi myös pyrkii tasapainoon, että tulevan energian määrä on yhtä paljon kuin pois lähtevän energian määrä. No nyt sitten, jos joku tekijä aiheuttaa muutoksia tähän tasapainoon, niin kutsutaan, että meillä on säteilypakote. Eli jos joku näistä tässä kuvassa näkyvistä nuolista muuttuu jostain syystä, jos meillä tapahtuu muutoksia auringosta tulevassa säteilyssä, jos meillä tapahtuu muutoksia maapallon heijastavuudessa, tai siinä, kuinka tämä lämpösäteily pääsee karkaamaan takaisin avaruuteen, niin meillä on säteilypakote, joka voi hetkellisesti saattaa systeemin epätasapainoon, ja sitten se systeemi pyrkii korjaamaan itseään siten, että tasapaino jälleen saavutetaan. No nyt jos tarkastellaan säteilyn kurkua ilmakehässä, niin tälle lyhytaaltoiselle auringon säteilylle ilmakehä on käytännössä läpinäkyvä. Eli se lyhytaaltoinen auringon säteily pääsee tulemaan suoraan ilmakehän läpi aina maan pinnalle, johon se sitten imeytyy. Toisin on sitten tämän pitkäaaltoisen sähkömagneettisen säteilyn kohdalta, eli kun tämä lämpösäteily lähtee maan pinnalta, niin se ei pääsekään karkaamaan suoraan sen ilmakehän läpi, vaan meillä on ilmakehässä molekyylejä, niin sanottuja kasvihuonekaasuja, jotka sitoo itseensä tätä lämpösäteilyä tai pysäyttää sen lämpösäteilyn kulun ja sitten säteilee sitä edelleen kaikkiin suuntiin sekä ylös että alaspäin. Ja tämän takia siis tämä lämpösäteily ei pääse suoraan karkaamaan avaruuteen, vaan osa siitä säteilee takaisin maan pinnalle. No, tämän luonnollisen kasvihuoneilmiön ansiosta maapallon pintalämpötila on noin 32 astetta lämpimämpi kuin mitä se olisi ilman näitä kasvihuonekaasuja. Eli jos maapallon keskilämpötila nyt on noin 14 astetta Celsiusta, niin ilman tätä luonnollista kasvihuoneilmiötä meillä olisi täällä pakastin lämpötila miinus 18 astetta. Ja näitä kasvihuonekaasuja on muun muassa vesihöyry, joka on tärkein kasvihuoneilmiön aiheuttajista, noin 60% kasvihuoneilmiöstä johtuu vesihöyrystä. Toiseksi tärkein on hiilidioksidi, sitten on metaani, ilokaasu ja jotkut muut yhdisteet. No nyt ihminen on toiminnallaan lisännyt näiden kasvihuonekaasujen pitoisuuksia ilmakehässä ja sillä tavalla vaikuttanut tähän lämpösäteilyn karkaamiseen täältä maapallosysteemistä. Eli kun ollaan lisätty näitä lämpösäteilyä absorboivia kasvihuonekaasuja ilmakehässä, niin nopealla aikataululla niin hetkellisesti vähemmän lämpösäteilyä pääsee karkaamaan avaruuteen. Systeemi on hetkellisessä epätasapainossa. Ja jotta me saataisiin nyt tämä uloskarkaava lämpösäteily yhtä suureksi kuin tuleva auringonsäteily, niin tämän systeemin pitää nostaa sen lämpötilaa, jotta sama määrä lämpösäteilyä pääsee taas karkaamaan avaruuteen ja systeemi saavuttaisi sen tasapainon. Ja tällä tavalla tämä meidän kasvihuonekaasujen lämmittävä peitto on ikään kuin paksumpi kuin aikaisemmin.
jos mä käytän tätä peittovertausta, niin voitte ajatella, että kun menette tuonne ulos, ja jos teillä on ohut kevättakki, niin teille tulee kylmä, mutta jos teillä on paksu talvitakki, niin teille tulee lämmin. Ja samalla tavalla nämä kasvihuonekaasut ikään kuin toimii tämmöisenä lämmittävänä peittona meidän maapallon yllä. Ja nämä kasvihuonekaasujen nopea lisääntyminen ilmakehästä on siis aiheuttanut tällaisen säteilypakotteen. No mä sanoin äsken, että kasvihuonekaasupäästöjen pitoisuudet on lisääntyneet ilmakehässä huimaa vauhtia, ja ne todella ovat. Tässä on kuva ilmakehän hiilidioksidipitoisuudesta koko siltä ajalta, kun meillä on suoria mittauksia ilmakehästä. Tämä mittausaikasarja on Mauna Loalta Havaijilta. Vastaavia käppyröitä meillä on kaikkialta maapallolta, mutta ei ihan näin pitkiä aikasarjoja. Täällä on X-akselilla vuosiluku vuodesta 1958, jolloin nämä mittaukset aloitettiin, aina ihan tähän päivään asti. Ja sitten Y-akselilla on hiilidioksidipitoisuus, jonka yksikkönä on ppm, eli parts per million, joka tarkoittaa sitä, että 1 ppm on 1 miljoonasta molekyylistä tietyssä tilavuudessa, olisi sitten hiilidioksidi. Ja huomataan, että yhden ihmisiän aikana ilmakehän koostumus on muuttunut huomattavasti, eli noin neljänneksellä on kasvanut 320 yli 400 ppm:ään, eli miljoonasosaan, ilmakehän hiilidioksidipitoisuus. No tälle meillä ei ole mitään muuta selitystä kuin se, että ihmiskunta on päästellyt sitä hiilidioksidia sinne ilmakehään löytämällä maankuoresta hiilivarastoja, jotka on energiaintensiivisiä ja helppoa ja hyvää, halpaa energiaa teollistumisen käyttöön. Ja sitä hiiltä, maankuoresta löytyvää hiiltä, se, sitä kun poltetaan hapen O2 kanssa, niin puhtaassa palamisessa syntyy hiilidioksidia, eli CO2. No nämä fossiiliset energialähteet, joita on poltettu, niin niitä on hiili, öljy, maakaasu ja jonkin verran hiilidioksidipäästöjä tulee myös sementin valmistuksesta. No hiiltä meillä on täällä maapallolla lähes kaikkialla. Hiili on yksi yleisimmistä alkuaineista. Sitä on kaikkialla elollisessa luonnossa. Maabiosfääriin on sitoutunut noin 4000 gigatonnia hiiltä. Eniten sitä on metsissä ja sitten maaperän orgaanisessa aineksessa. No vielä enemmän, noin 10 kertaa enemmän hiiltä on merissä. Siellä se on pääasiassa epäorgaanisessa muodossa, 40 000 gigatonnia. Ja kaikkein eniten meillä on hiiltä maan kuoressa ja vaipan yläosissa litosfäärissä, missä se on erilaisissa karbonaattimineraaleissa ja sitten fossiloituneissa eloperäisissä kerroksissa. Näihin muihin hiilen varastoihin nähden ilmakehän hiilivarasto on melko pieni, noin 850 gigatonnia hiiltä. No, noin neljännes tästä ilmakehän hiilivarastosta kiertää vuosittain sitten maabiosfäärin ja merten kautta. Eli kasvit, kun ne yhteyttää, niin ne sitoo itseensä hiilidioksidia, joka sitten taas vapautuu hengityksen ja hajoamisen kautta takaisin ilmakehään. Ja meriin myös liukenee hiiltä, joka vapautuu sitten sieltä takaisin ilmakehään. Ja nyt sitten tähän luonnolliseen hiilen kiertoon ihminen on lisännyt hiiltä, tai lisää parhaillaan koko ajan, joka vuosi noin 10 gigatonnia hiiltä. Eli nyt tämä lisä, mitä ihminen aiheuttaa, se ei enää tunnukaan ihan niin pieneltä, kun tarkastelee tätä ilmakehän varastoa ja näitä hiilen kierron lukumääriä.
No onneksi ihan kaikki tästä hiilestä ei jää sinne ilmakehään, vaan meillä on nämä äsken mainitut hiilinielut, eli noin 29% tästä ihmisten päästämästä hiilestä sitoutuu maabiosfäärin hiilinieluihin ja noin 26% liukenee meriin. Ja vajaa puolet jää sitten sinne ilmakehään lämmittämään meidän ilmastoa. Hiilenkierron aikaskaaloista vielä vähäsen, eli kun se hiili on sitoutunut kasvillisuuteen, niin sillä menee vuodesta 100 vuotta ennen kuin se on takaisin ilmakehässä maaperään, kymmenistä muutamiin satoihin vuosia pintameristä vuodesta 10 vuotta ja syvästä meristä satoihin tai muutamiin tuhansiin vuosiin, että se vapautuu takaisin ilmakehään. Tämä litosfäärin hiilenkierto taas on hyvin hidas prosessi, joka vie kymmenistä tuhansista miljooniin vuosiin. Paitsi nyt, kun ihmiset on ruvennut tupruttelemaan ja polttelemaan niitä vuosimiljoonien saatossa sinne kivikehään kertyneitä hiilivarastoja tuonne ilmakehään. No, tässä puhuttiin hiilidioksidipäästöistä tähän asti. Entäs sitten tulevaisuus? No, siitähän ei kukaan voi tietää, että mitä meidän tulevaisuus on, mutta koska meitä kiinnostaa arvioida tulevia muutoksia ja sen mahdollisia vaikutuksia ekosysteemeihin ja ihmisyhteisöihin, niin hallitusten välinen ilmastopaneeli IPCC on tehnyt erilaisia skenaarioita siitä, miten ihmiskunnan hiilidioksidipäästöt voisivat tulevaisuudessa kehittyä. Ja tässä on niistä nyt 4 esitetty tässä kuvassa. Toi punainen on semmoinen niin sanottu business as usual -skenaario, eli jatketaan hiilen tupruttelua niin kuin nyt tähänkin asti on tehty. Ei tehdä ilmastopolitiikkaa, tai jos tehdään, niin sillä ei ole mitään todellisia vaikutuksia näihin päästöihin. Ja tällä kehityspolulla, jos jatketaan, niin meillä on vuosisadan loppuun mennessä noin 4 astetta lämpimämpi maailma. Sitten tämä sininen käyrä kuvaa tämmöistä optimistista skenaariota, jossa rajoitetaan ihmistoiminnan hiilidioksidipäästöt nollaan 2070 mennessä ja sen jälkeen negatiivisiksi. Ja tässä skenaariossa maapallon lämpeneminen todennäköisesti saataisiin rajattua alle 2 asteen. No, nyt sitten Pariisin ilmastosopimuksessa hallitukset päätti, että rajataan ilmaston lämpeneminen alle 1,5 asteen. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada kaikki hiilidioksidipäästöt nollaan 2050 mennessä, ja sen jälkeen niiden pitää olla negatiivisia. Eli meidän pitää todella löytää keinot saada kaikki ihmiskunnan päästöt nollaan, ja sekään ei vielä riitä, vaan meidän pitää sen lisäksi löytää keinoja sitoa sieltä ilmakehästä hiiltä jollain teknisillä keksinnöillä, jotka on vielä aika lapsenkengissään, tai sitten kiinnittämällä huomiota näihin meidän hiilinieluihin, joista Tuomo kohta kertoo lisää. Mutta nyt me ollaan siinä käännepisteessä, jossa meidän tehtävä on päättää, että mille näistä kehityspoluista me halutaan lähteä. Aikaa ei ole hukattavaksi näiden päätösten tekemiseen. Eli yhteenvetona, maapallo on nyt lämmennyt esiteollisesta ajasta noin 1 asteen. Ja tälle ei ole muuta järkeenkäypää selitystä kuin se, että tämä kasvihuonekaasujen pitoisuudet ilmakehässä on nousseet hurjasti, eikä sille ole muuta järkeenkäypää selitystä kuin se, että ihmiset on polttanut niitä maankuoreen vuosimiljoonien aikana kertyneitä hiilivarastoja ilmaan hiilidioksidiksi. Jos me jatketaan samaan malliin, niin ilmasto lämpenee edelleen. Jos me halutaan rajata ilmaston lämpenemistä, niin meidän pitää ryhtyä välittömästi toimiin päästöjen vähentämiseksi. Eikä sekään riitä, vaan meidän pitää myös löytää keinoja sitoa sitä hiiltä pois sieltä ilmakehästä. Kiitos.